Unohdettujen tarusto perustuu vanhoihin myytteihin, joiden juuret yltävät aina maailmankaikkeuden luomiseen. Kerrotaan, että alussa oli suuri entiteetti nimeltä Hesaim, joka lähetti 4 lastaan maahan. Heitä kutsuttiin vartijoiksi. Hänen vanhin lapsensa Vorh muovasi maapallon. Hänen toinen lapsensa oli Solem, joka loi kaiken elämän maan päälle. Kolmannen lapsensa Koasalin hän lähetti ylläpitämään tasapainoa. Joo, Peter. Kuka oli neljäs? Neljännen nuorimman lapsensa Tanaarin taistelijan Hesaim lähetti puolustamaan muita lapsiaan. Tanaarin suuret voimat kuitenkin korruptoivat hänet ja Tanaar kääntyi sisaruksiaan vastaan. Hän loi itselleen hurjat joukot kauheuksia, joilla yksi kerrallaan hän surmasi Vorhin ja Solemin. Koasal kuitenkin ehti varautua ja piiloutui. Vuodet vierivät, Tanaar riehui vapaana maan päällä. Kunnes Koasal keksi keinon, jolla saisi päihitettyä Tanaarin sulkemalla hänet ihmiskehoon ja vangitsemalla hänet syvälle maan alle. Joo, sano varut. Toimiko se rituaali? No joo, legendan mukaan kyllä. Tanaarin pahuuden aika oli ohi, mutta vangitseminen oli Koasalille liikaa. Se vei lähes kaikki hänen voimansa. Viimeiset voimanrippeet hän jätti jälkeläiselleen shamaanille, joka jatkaisi hänen työtään tasapainon ylläpitämiseen. Koasalin voima soi shamaanille kuolemattomuuden, mutta vuodet eivät olleet shamaanille suotuisat ja vuosi vuodelta hän erakoitui. Jaha, eiköhän tää ole tässä. Läksyjä ei tarvii, ei oo mitään läksyjä, että jatkamme huomenna. Noniin, näkemiin kaikille. Kertääkö ne kauppa? Miten joku on voinut keksiä tällaiset tarinat? Niin, kaikki legendat sekin varmaan perustuu ja tosi tapahtumia. Että sitä on vaan sitten, se on muuttunut itsestään, kun sitä on kerrottu isältä pojalle. Niin, mutta mun on vähän vaikea uskoa, että on ollut olemassa joku tuollainen superjumala ihmemies, joka on lähettänyt sitten lapsensa maahan. Niin, no vähän oudolta se kyllä kuulostaakin, mutta ne antaa hyvä inspiraatio kirjoittaa se mun novellin loppuun. Bla, vieläkö sä jaksat puhua siitä sun kirjastas? Sä et saa sitä kumminkaan ikinä valmiiksi. Niin. Pääkiin, Johanna. Kyllä se saa sen valmiiksi. Ja kiittää kirjan valmista hyvää ystävänsä Leoa. Ilman häntä kirja on ollut niin samperintys, ettei kukaan olisi sanonut kustantaa sitä. Etkä saa unohtaa ihanaa siskakultaa Minnaa. Joo, mä kiitän teitä kaikkia kivassa runossa, minkä mä kirjoitin sinne kirjan loppuun. Mitä te ajattelitte tehdä tänä iltana? En kuulu sanario huomenna. Pakko lukea. Luen 5 min ennen koetta. Toimii joka kerta. Joo, ja hylsyllä se koulu suoritetaan. No mulla on ainakin ihan hitosti työhommia. Tää työssäoppimisjakso on ihan perseestä. Miksi kysy opolta, jos olisit vaihettua sen? Ne on 3 viikkoa jäljellä. Enkä mä halus aloittaa koko hommaa alusta. Ja mulla on se mytologia essee kirjoittavana, mutta mä en vaan tiedä, mistä mä sen tekisi. Miksi et tekisi sitä niistä, mitä käytiin tänään tunnilla? Ai unohdetuista. Niin. Kysyt vaan opelta, että mistä saan lisää tietoa niistä. Voi jumalauta, et kuulostaa tylsältä. Miksi ette kerrankin lykkää koulutöitä ja rentoudu? Koska jotkut välittää koulusta. Rimaa hipoja läpi riittää mulle. Perhefirmaa kuitenkin men töihin. Sun matikkapäällä sä et pääsis edes päiväkotiin opettaa matikkaa. Ja pankeissahan ei ole laskimia. Mut mä en halukaan mihinkään pankkiin töihin. Mut kun sillä alalla tienaa hyvin. Mut kaikki ei oo rahasta kiinni. Anyway, mä lähden kysyä opelta lisäinfoa niistä unohdetuista. Hei, vititko varmistaa opettajalta, että milloin se essee piti palauttaa? Juu. Moro. Öitä. Moikka, Marko. Peter. Taidat muuten olla ensimmäinen, joka tulee tuntien ulkopuolella mun luokkaan. Voinko mä olla avuksi? Mä kysyisin siitä esseetehtävästä. No mikäs askarrottaa siinä? Sopiiko, että mä tekisin sen niistä unohdetuista?
No niin. Mä en tiennytkään, että luokassa on kirjailija. No en nyt sanois, kunhan jotain vaan raapusta paperille. Siitähän se lähtee. Oppikirjoissa ei kyllä ole paljon tietoa unohdetuista. No se on toinen asia, minkä takia mä tulin juttelemaan, kun tietäisit sä mitään, mistä mä voisin löytää lisää tietoa? Jotain verkkosivuja tai asiakirjaa? No itse asiassa muutaman verkkosivun mä tiedän. Hetkinen, mäpäs laitan sulle ihan hakusanoja ylös. Tässä on oikeastaan pari. Joo. Katoppas noilla. Kiitti. Ja milloin oli palautuspäivä? No mielellään perjantaina, mutta mä kyllä ymmärrän, jos tossa menee aikaa. Noilla on tosi paljon sisältöä noilla sivuilla. Odotan kyllä mielenkiinnolla, mitä sieltä rupeaa tulemaan. No toivottavasti en tuota pettymystä. Tuolla innokkuustasolla se on vaikeaa. Meneehän nyt, niin saat sen valmiiksi. Juu. Moikka. Tule. Minne? Tule nyt. Mihin me mennään? Kohta näet. Minna? Kuulet. Oletko sä koko ajan istunut koneella? Ylös! Sä mähästyt kohta koulusta! Juu, on melkein hereillä. Pete, onko sä kunnossa? Joo, näin vähän hito outo unta ja koko aamu on ollut outo olo. Millaista? Ei silloin väliä. Pete, herää! Sitten se huusi jotain ja sen jälkeen mä heräsin niinku kunnolla. Eli sä näet niinku unta Inceptionista? Ei tää sellaista ollut. Tai oli, mut ei ihan.
Nämä uneet liittyi toisiinsa. Niissä oli joku sama hahmo, mutta mä en vaan tiedä, kuka se oli. Kuka oli? Mitä oli? Petien näki märän unen DiCapriosta. Hei, DiCaprio is hot AF. Tosi kypsää. Kertokaa, kun pääsitte murrosikään. Mut siis vakavasti ottaen, mistä te oikein puhuitte? Pete näki jonkun oudon painajaisen. Leo! Sä tiedät, että on Petelle arka paikkaa. Se vaan kuulosti niin Inceptionilta. En voi nuolla käyttämättä tilaisuut. Urpo! Miks sä oot tommonen? Koska mä sain parhaat geenit, sisko kultaa. Sä näytät väsyneeltä. Mä nukuin vähän huonosti. Se näki painajaisen viime yönä. Jep. Täydellinen ajoitus. Tänään me puhutaan unista ja niiden tulkinnasta. Uni on nukkumisen aikana koittava elämys, jossa tunnetaan ajatuksia, tunteita, ääniä ja muita aistimuksia. Unet voivat olla täysin absurdeja, mutta myös ihan tavallisen arkisia. Tietääkö kukaan, miksi me näemme unia? Aivot käy läpi päivän tapahtumia. Se on vähän niin kuin aivojen oma näytönsäästäjä. Aivan. Vaikka keho lepää, aivot tekee silti työtään. Päivittäisiä ajatuksia, tapahtumia ja murheita. No, mitäs sitten painajaiset ovat? Hiton ärsyttäviä. Siinä oot aivan oikeassa. Pahat unet ovat unia, joita koetaan pelottaviksi tai ahdistaviksi. Niitä esiintyy yleensä syvän REM-unen aikana. No, mitkäs voi aiheuttaa näitä painajaisia? Stressit, traumaattiset tapahtumat ja kauhugeneroituvat asiat yleensäkin. Kyllä. Niin kauan, kun ihminen on nähnyt unia, niitä on yritetty selvittää. Tietääkö kukaan, miten unia tulkitaan? Symboliikan avulla. Niin kuin, että jos joku kuolee unessa, niin se ei niin kuin tarkoita, että se kuolisi välttämättä oikeasti. Ja niin kuin, sillä voi olla monta eri merkitystä. Esimerkiksi se voi tarkoittaa jonkun elämänvaiheen päättymistä ja sitten sen alkua, tai jonkun huonon tavan lopettamista, tai sitten ihmissuhteen päättymistä. Aivan. Oot vissiin tutustunut aiheeseen jo. Vähän joo. Siitä onkin apua seuraavassa tehtävässä. Jakautukaa ryhmiin ja tulkitkaa toistenne unet. Kysykää, jos on jotain kysyttävää. Selvitetäänkö sinun painajana? Siitä voisi olla apua. Sama se. Mistä se alkoi? Mä kävelin koulun käytävää ja se oli ihan autio. Käytävä. Voi tarkoittaa elämää muuttavaa mahdollisuutta tai päätöstä. Okei. Jatka vaan. Mitä useamman asian muistat, sitä helpompi se on tulkita. Okei. Mä kävelin sitä koulun käytävää pitkin ja se ei tuntunut loppuva. Ja sit sä ilmestyit mun taakse ja pyysit seuraamaan. Täh? Symboloi tarvetta johtaa tai tulla johdetuksi jonnekin. Sähän muuttui mielenkiintoiseksi. Oudommaksi tää vielä menee. Okei, sitten. Niin sit me mentiin jostain ovesta läpi ja sä katosit. Ootas. Ovi voi tarkoittaa esim. Siirtymistä toiseen elämänvaiheeseen ja Minnan katoaminen, joku tai jokin on kadonnut. Mitä muuta? Ja sit mä heräsin siinä unesta ja ihan kuin olisi ollut normaali koulupäivä. Okei. Ja sit mä menin mytologian tunnille ja siellä liitotaululla luki jotain, että et voi luottaa ystäviisi, anna minun auttaa. Viesti alintajunnalta. Tää alkaa olla creepy. Mut se on vaan unta, eiks niin? Niin. Mut sit mä näin siellä jonkun hahmon. No, mitäs saatte selville?
Ei mitään kummempaa, pelkkä tavallinen paineinen stressistä. Okei. Tehkää esitelmä, miten tällaiselta unelta voisi välttyä. Joo, eikä siinä vielä kaikki. Ennen kuin mä heräsin, niin mä näin tällaisen symbolin. Mikä toi on? Ei mitään hajua. Mennään kysyä Markolta, ehkä se tietää jotain. Voidaanko me tehdä tätä käytävässä? Okei, mutta palautus on tiistaina, joten parasta olla silloin valmiina. Marko lähti tähän aikaan tuntiin, että saattaa silti olla luokassa. Löytyykö tää niitä nettisivuilta? No siis, joo. Mistä mä voisin lukea lisää tosta? Ootas. Täällä on jotain. Nimenomaan siihen tanaariin liittyen. Käy kattoo toi. Kiitti. Mihin sä oot menossa? Mun pitää etsiä lisää tietoa tästä. Sä et etsiä tietoa myöhemminkin. Hidasta. En. Viimeksi kun mä näin painajaista ja se toteutui, iskä kuoli. Mä en anna sen tapahtua uudestaan. Sori. Mikä draama tää nyt on menossa? No se uni. Mä menen puhumaan sille. Pete! Mikä tää juttu oikein on? Mä menin mytologian tunnille ja siellä liitotaululla luki jotain, että et voi luottaa ystäviisi, anna minun auttaa. Sitten mä näin siellä jonkun hahmon. Ennen kuin mä heräsin, niin mä näin tällaisen symbolin. No, okei. Okay. Käy tsekkaa se sivu. Käy tää sun läppäri. Joo. Tnaar, unohdetuista nuorin, suurien voimiensa hullannuttomana, petti ja surmasi veljensä Vohrin sekä sisärannansa Solemin. Tää käytiin tunnillaan. Tossa, vankila ei kuitenkaan pidätellyt Tnaarin mieltä, vaan hän pystyi kuiskimaan ihmisille, sekoittamaan heitä, tehden heistä hänen palvelijoitaan. Kaikki alkavat unista. Seuraavana tulevat kuiskaukset, hallusinaatiot, henkinen romahdus ja lopulta kuolema. Nämä ovat merkkejä Tnaarin heräämisestä. Ei helvetti, mitä paskaa. Ehkä sä sanot noin, kun sä et oo itse kokenut tätä. Come on! Sä näit painajaisen. Se ei meinaa, että sä olisit riivattu tai kirottu. Se oli pelkkä uni! Ihan sama. Tuohan sinä etsit minua. Kuka sä oot? Sun uusi ystävä. Anna mun olla! Mä luulen, että meistä piti tulla hyviäkin kavereita. Jätä mut rauhaa! Hyvä on. Lopetan toistaiseksi. Sä näytät väsyneeltä. Onko kaikki hyvin? Mitä? Joo. Vähän huonosti vaan nukuin. Ei kai painaiset tuo huoneen muistoja mieleen. Mitä? Mistä sä sen tiedät? Mä tiedän susta enemmän kuin luuletkaan. Lopeta! Älä salakuuntele toisten keskustelua, se ei ole mukavaa. My bad. Mä luulen, että meistä olisi voinut tuoda hyviäkin kavereita. Se olit sä! Sä kuiskit mulle tänään! Hyvin huomattu. Lopeta! Me pois mun päästä! Aika töykeää. Lopetan sitten, kun minusta siltä tuntuu.
Oliko tuosta äsken joku oppilas? Joo, kun tunti loppu. Sen jälkeen. Sä. Mitä sua vaivaa? Ei mikään. Pete. Mitä sä haluut musta? Käykö juttu seuraa? Soita 02, siellä sulle jutellaan. Älä nyt suutu. Se kieropaska on tehnyt mulle jotain. Sä et ole edes olemassa, sä oot pelkkä harha. En ole olemassa. Vielä. Mitä sä selität? Kuka sä edes oot? Etkö ole jo tajunnut? Luulin, että olet fiksu. Tnar? Oiko se nyt niin vaikeaa? Mut sä oot vaan pelkkä myytti. Myytti? Eikös myytit ja legendat polveudu tositarinoihin? Sä pelleilet. Sä oot vaan pelkkä harha, joka johtuu mun univajeesta. Okei, olen siis harha. Eli jos olen harha, voin tappaa kaikki ystäväsi. Ei tää mitään tapahdu. Mitä? Kenestä aloittaisimme? Olisiko siellä siskosi ensin? Kurkku auki, sopiiko? Vai kävisikö luotettava Leo? Mä voin ottaa sydämen häneltä pois. Ja mitäs me keksittäis hänelle? Leikataanko silmät pois? Lopeta! Mutta sähän sanoit, että on vaan illuusiota. Painu helvettiin mun päästä! Kaikki ei selvästikään kunnossa. Mun pitää käydä vessassa. Kuules, pikku Pete. Ei ole normaalia, että kuulee ääniä pään sisällä. Turpa kiinni. Hyvin juomaa. Ajattele vain palastasi. Tää on vaan harha. Tämähän on vaan kuvitteellista. Sitähän ne kaikki sanoo. Pete! Mä tuun ihan kohta! Ennemmin tai myöhemmin tajuat. Mitä? Kelle sä puhut? Meidän pitää puhua. Totta kai. Mennä se onkin yksityisempää. Joo. Mä oon koko tän aamun nähnyt harhoja. Harhoja? Millaisia? Ne alko ääninä, ja sitten äsken tunnilla niin joku oppilas tuli puhuu mulle. Se, jota sä kysyit meiltä? Joo, se ties kaiken. Painaa sit kolarin kaiken. Ethän sä kusuta meitä. Sä oot kertonut ainoastaan mulle ja Minnalle niistä. Niinpä, ja sit äsken oli isompi harha. Se oppilas ilmestyi ja uhkasi tappaa teidät kaikki. Niin, liioitamalla kaulan, repimällä sydämen ja pään ja nylkemällä 4-1 hinnalla. Mitä? Kuulta sen nyt. Joo. Okei, sun täytyy jutella jonkun ammattilaisen kanssa. Jonna Nuus psykologi. Psykologi? Joo, me juttelen sen kanssa. Mut mitä jos tää johtuu vaan univajeesta? Ja mä oon leijonien uusi molaari. Sä meet juttelee sen kanssa. Okei. Pete, tule sisään. Aloitetaan saman tien. Kerro hänesi, miksi sä tulit mun kanssa tänne juttelemaan. No, kaikki alkoi yhdestä painajaisesta. Joo! Kerrotko sä vähän mulle siitä sun painajaisesta? Se oli vähän niinku uni unessa. Mä kävelin koulun tyhjää käytävää pitkin ja se ei tuntunut loppuva koskaan. Mua vähän huolestuttaa, Pete. Kuinni? Onhan se ollut vähän outo, mutta se on ihan normaalia käytöstä Peteltä. Ei oo. Se kertoi mulle, että se on nähnyt harhoja jostain Tunari-nimisestä. Häh, kenestä? Miettä kävitte mytologiassa? Se oli Tsnaar ja
Se varmaan johtuu vaan pelkästään univajeesta ja stressistä, kun se ei ole nukkunut tarpeeksi. Tai jotain muuta. Se ei ole ollut tommonen aikaisemmin. Et se on nyt Jonnaluna juttelemassa, että toivottavasti siitä jotain apua sille. Niin. Sitten mä tajusin, että se oli, tai mä luulin, että se oli yksi puolijumala-hahmo, jonka nimi on Thanar. Oliko se niitä, mistä te puhuitte mytologian tunnilla? Joo, oli. Kuinka paljon sä olet saanut nukuttua viimeisen 3 vuorokauden aikana? 3 tuntia. Yössä? Yhteensä. Mikä tää on? Se on resepti Oxford. Se on unilääke. Noitten avulla sen pitäisi hoitua. Eli kaikki nää johtuu vaan mun univajeesta? Kyllä. Jos nää jatkuu, niin tuu juttelee mun kanssa. Me selvitetään kyllä tää asia. Mut mä oon aivan vakuuttunut siitä, että se vaan johtuu sun univajeesta. Kiitos. Hyvää päivän jatkoa. Samoin. No, mikä oli diagnoosi? Aivokasvain? Univaje, mähän sanoin. Better safe than sorry. No, mene kotiin lepäämään sit. Sen teen. Soitella huomenna. Yes, moro. Moro. Hei. Ootsä nähnyt Peteä? Joo, totta näin näin. Yttiin sen kanssa. Miten niin? Mä oon kotona, eikä sitä näy missään. Eikä se vastaa puhelimeen. Mitä? Eikä siinä kaikki. Kerro. Parempi et tuu tänne kattomaan. Minna! Täällä! Mitä sä et voinut puhua? Mitä helvettiä? No niinpä. Tää on se symboli. Mikä symboli? Se mitä mä näytin Peten kanssa. Häh? Soita Ruutille. Se kävi saman kurssin kuin Pete. Okei. Okay. Se ei vastaa. Mä käyn sen luona. En kukaan te koko huone. Okei. No soita sit kun saat sen kiinni. Okei. Hei, kyllä me löydetään se. Älä huoli. Toivottavasti. Herra, jästisiä säikäntymiot. Sori, mä yritin soittaa sulle. Mitä täällä tapahtuu? Pete on kadonnut. Kadonnut? Mut vastaahan se laittoi mulle viesti, että tavattais täällä. Anyway, meidän pitää löytää Pete. Miten? Mikä hitto se oli? Johanna! Mitä tapahtuu? Missä Minna? En mä tiedä. Mulla on vaan joku pamahus ja sitten mä kaaduin. Mitä ihmettä täällä on tapahtunut? Mikä toi symboli on ja mikä se pamahus oli? Kattokaa. Mitä? Minnakin on kadonnut. Ei saatanaa! Älkää huoleko, kyllä me ne löydetään. Sä kävit samaa mytologian kurssia kuin Pete. Juu. Eiks tää symboli kuulu jollekin niistä? Se kyllä näyttää tutulta. Ootas. T-N-A-H-R. Thanar. No mitä se tarkoittaa? En mä tiedä. Pete oli kiinnostunut unohdetuista. En mä. No keksi jotain. Mä yritän. Leo, rauhoituu. Puhelin. Niin? Peten puhelinhan ei ole täällä. No ei. Eli jos se on sillä mukana, me voidaan ehkä jäljittää se, jos me tiedetään sen tunnukset. Niin? Okei, tietääks kumpikaan teistä tunnuksia? Joo, ellei se on vaihtanut niitä. Sen salasana on salasana 123. Hitto, se on tyhmä. Okei, tuolla on sen viimeisin sijainti. Ja jos Thanar on kaapannut Peten, varmaan Minnakin on siellä. Hei, miksi ne on koululla?
Ihan sama, mennään! Tuolla jossain. Mennään. Tai jotain. No hälytykset on helppo ohittaa ja ei täällä varmaan yövartijakaan ole, kun koululla ei ole varaa uusia koulukirjoihin. Hei tuolla! Tänne kellariin. Täällä on joku rituaali luolla. Hei, kattokaa. Pete, herää! Minä, missä? Huippaa. Missä me ollaan? Koulukellarissa. Mitä me tehdään koululla? Älä muuta kysy. Hei, kattokaa. Musta tuntuu, että me löyttiin sen aaren luola. Miten te puhuisatte? Mistä? Tää katoamisesta. Kaikki meni vaan pimeeks. Muistan vaan sen, että mä menin kotiin, otin lääkkeet ja kävin nukkumaan. Ehkä meidän kannattais lähteä pois täältä, ennen kuin joku tulee. Ei tää juttele näistä myöhemminkin. Ei, mä tarvin vastauksia. Tää on ainoa paikka, ehkä ainoa mahis saada niitä. Pete on oikeassa. Meidän pitää etsiä täältä mitä tahansa, mikä voi kertoa meille, kuka täällä on oikein ollut. Ei täällä ole jotain papereita tai artikkeleita tai piirustuslehtiä. Sama täällä. Joku tulee äkkiä piiloon! Tää helvettiin täältä. Kuka hittu se oli? Joku hemmetin kultisti. Veikkaan, että siellä on jotain tekemässä unia ja harhoja kanssa. Mut miten me löydetään se, tai keksitään kuka se voisi edes olla? Me mennään huomenna takas sinne. Me löytää jotain tietoa siitä ja saadaan se kiinni. Mut ketään ei jätetä yksin. Te tuutte meille siihen asti, kunnes saadaan tää asia hoidettua. Äkkiä! Perkele! Tulkaa, kyllä me jotain keksitään.
te siellä teitte? Ei me mitään. Markepit mitä viemään muutamia kansioita tonne. Niin? Joo. Mut hei, sopivasti muuten törmäsin teihin. Ja Pete, voitaisko me puhua? Mitä? Joo, voi jo mennä. Mennäänkö saman tien? Tule! Mä laitan viestiä myöhemmin. Meidän pitää keksiä jotain. Joo, mä voin etsiä netistä jotain tietoa, että menkää te vaan tunnille. Joo. Musta tuntuu, että meidän pitää puhua sun menneisyydestä. Miksi? Se saattaa olla syy sun painajaisille. Niin kai sitten. Käy siihen sohvalle vaikka pitkältäsi. Ensiksi sun pitää rentoutua. Mä laitan täältä sulle rauhoittavaa musiikkia. Ootsä kuullut Peteestä mitään? En. Se on varmaan vieläkin sen psykan luona. Mä en oo saanut Peteä kiinni koko päivänä. Mennään kattoo psykaa. Ai psykan. Joo, sen luonta. Ruut sanoi, että se oli löytänyt jotain, että haetaan ensin Peteä ja sitten mennään etsimään Ruut. Joo. Tänne. Laittakaa ovilukkoa. Ei helvetti. Onko se kuollut? On. Hei! Mitä? Jos se koskee ruumista, mä en halua tietää. Hitto. Se on se sama logo. Mitä sä teet? Meidän pitää soittaa poliisit! Ja kertoa niille mitä? Viimeisin henkilö, joka sen näki elossa, oli mun paras ystävä ja sun veli? Ei! Meidän pitää painoa helvettiin täältä ja löytää Pete. Leo on oikeassa. No okei. Okay. Ruut, missä oot? Koululla. Älä mene mihinkään. Mitä? Tuu pöville. Heti. Mitä on tapahtunut? Miksi te näytät tolta? Mis Pete on? Jonna on kuollut. Mitä? Ja Pete oli varmaan viimeinen, joka sen kanssa oli. Koska se ei ilmoittanut, milloin se lähti Jonnan luonta. Ja nyt se on kadonnut. Siis mitä? Se ei vastaa puhelimeen, ei viesteihin, ei yhtään mihinkään. Mitä me tehdään? Soitetaan poliisit? Ei. Meidän pitää ratkaista tää ite. Oot sä hullu? Miten me saatais tää muka selvitettyä ite? Mitä me tiedetään? Meillä on vaan tää symboli. Hei, toi oli yhdellä niistä sivuista, mistä löysin tietoa. Kaikissa kerrottiin tarinoista naarista. Niissä kaikissa kuitenkin mainittiin joku vankila. Se sanotaan, että se sijaitsee jossain... täällä maan alla. Toihan on parin kilsan päässä. Niin, ja jos Pete on nähnyt hallusinaatiota Snaarista, niin eikö se ole ihan päivänselvää, että Snaar yrittää saada apua Peteltä, että se pääsisi vapaaksi? Mut miksi Jonna kuoli? Jos se tunariniminen valtasi Peteen, kun se oli Jonnan luona, sen takia siellä oli se symboli! On tarpeeksi vakuuttunut. Mennään. Tekeepä hyvä olla taas ulkona. Jäisin kyllä upattelemaan teidän kanssa, mutta minulla on tekemisiä tuolla muualla, että hei hei.
kuulussa. Joo, meidän pitää löytää ton aaren, kun se tekee jotain. Näistä voisi olla apu. Löysin nää koetit tietoa snaarista. Nää. Niin, Arkus? Hitto, nyt tuli kiire. Miten me löytää ton aaren? Näissä papereissa mainittiin jotain vankilasta ja maihin nousupäivästä. Tää on vankila, joten se saattaisi olla jossain tuolla. Mut tonne on ihan pitkä matka. Näissä mainittiin joku loitsu. Tuolla sinne pääsis teleportilla. No, here goes nothing. Vimamus cortitor es tortor portum eget. Se toimi. No voi helvetti. Kuinka kauan te jaksatte seurata mua? Niin pitkään kuin tarvii. Sinnikkäät te kuolevaiset. Ehkä me emme olekaan niin erilaisia. Anyway, te olette häirinneet minua liikaa taas. Oikeva tuntia. Kenestä aloitetaan tällä kertaa oikeasti? Riittää. Mitä? Kasvoiko kissalle kynnet? Ui. Sä petit sisaruksessa. Sä kylmäverisesti murhasit ne, ketkä rakasti sua. Mikäs puhuttelu tästä nyt tuli? Jäit yksin. Mä säälin sua. Hieno. Pöydätkö tuonkin Potterista? Sä petit sisaruksi. Sä murhasit ne. Me ei todellakaan olla samanlaisia. Ja ennen kaikkea, mä en oo yksin. Saisit voinut jäädä vielä koisimaan muutamaksi tuhanneksi vuodeksi. Ainakin saa mitä ansaitsee. Kato, kun mytologia on niin mielenkiintoinen oppiaine. Osa on täyttä hölynpölyä ja osa täyttä faktaa. Oliko ton tarkoitus pelottaakin mua? Ei suinkaan. Haluttiin, että vaan tiedät, mitä tulee tapahtumaan. Kato, kun Ruut tässä löysi netistä tämmösen Arkusin päiväkirjan. Koasalin jälkeläinen, oot varmaan kuullut. Ei mikään iso juttu. Mitä? Ja siellä oli ohjeet, miten se sai vangittua siut alun perin. Uffat! Otetaanko selvää? Nam imperdietsa kittisturpis et voluptat risusporttitor ut tinsi dunt est semperne. Jos sinä saasta, en paskaimaa! Nyt hoitelen nuo säärittömät kuolevaiset. Älkää päästäkö sitä Peten luo. Leo, sä et oo oma itses. Kuuntele mua! Present, ultrisies, atorsi, luptus, vestibulum, ignis. Tämä ei ole vielä ohi. Tällä kertaa se on ohi. Donet porta, negue, nexem, sagittis, cursus, captis, inferno. Mitä hittoa just tapahtui? Yritit tappaa mut. Ei mitään sen kummempaa. Ei, mut ainakin harhat loppu tähän. Joo, nyt lähdetään menee. Mä en ole koskaan halua kuulla mitään, mikä viittaiskaan tähän. Ehkä parempi. Voi paska. Mitä? Se esitelmä kuolemattomista pitäisi olla huomenna valmis. Mitä mä just sanoin?